Heipä hei arvoisa videon katselija. Mulla on nyt ärsyttävä ongelma, mikä mua on vaivannut 2 viikkoa suunnilleen jo. Ja kyseessä on Windows-ongelma. Kun mä olen nyt tänne Windowsin aina välillä tullut, mulla on ollut jotain sellaista, mitä mun pitää Windowsissa tehdä. Okei, mulla on Windows 10 Insideri, mä olen siinä vastaringissä, mutta mä en pysty päivittämään tätä. Sinne on tullut uusi buildi, mutta mä en pysty päivittämään tätä. Ongelma on tämänlainen. Jotkin päivitystiedostot puuttuvat tai niissä on ongelmia. Ja tää ei tästä lähde mihinkään. Tää tulee noin 9% kohdalla, kun Windows-updatea käy läpi. Ja sit mä olen katsonut ohjeenkin jopa tälle, miten tää ehkä saattaisi toimia, tai sen saisi korjattua. Ohje on vuodelta 2013, ja no tietenkin aikaisempaa Windowsin ilmeisesti. Mutta siinä neuvotaan, että vaihdetaan nimi, tai oikeastaan voi poistaakin hakemiston, johon nämä tiedostot tuolta Windows-updateista ladataan. Ja tässä nyt on ideana se, että me suljetaan Windows Update-palvelu ja sitten me uudelleen nimetään kansio, jos me halutaan välttämättä nimetä se uudelleen. Varmaankin se onnistuu paremmin, mutta mä poistin sen ja sitten käynnistin uudelleen tuon palvelun ja se teki uudelleen sitten sen kansio, mihin se kävi lataamassa noi tiedostot, mutta jostain syystä se ei edelleenkään lataa ilmeisesti kaikkia tiedostoja. Kun Windowshan on niin hieno, että mitään tarkempaa logikirjausta tästä ei ole olemassa, niin voitaisiin käydä katsomassa vähän niitä logitiedostoja kohta, tämän ongelman kanssa mä olen nyt paininut joku pari viikkoa suunnilleen, ja mitään ihmeen, onkohan pari viikkoa liiaksi, olisiko siinä nyt joku viikko, 1,5 viikkoa ehkä, ja me ollaan tuossa buildissa nyt, ja sieltä olisi tosiaan uusi versio tulossa, katsotaan mikä versio se tarkalleen ottaen on. Tuossa on versio 1.9.5.7.7.1000 ja meillä on nyt tuollainen versio. Eli 1.9.5.6.9 1.9.5.7.7. Okei, joo. Mutta sinne me ei nyt päästä ainakaan Windows Updatein kautta. Katsotaan ne logitiedostot. No ja tässä on nyt näitä lokeja sitten ja näissä ei yksinkertaisesti ole mitään muuta. Ilmoittaa vaan sen, että update on käynnistetty ja se yrittää siellä tehdä jotain, mutta ei siitäkään kerrota sen tarkemmin. Että, on tämä aika naurettavaa. On tämä aika naurettavaa sinänsä. Ja sitten just kun on suomeksi käännetty myöskin kaikki nämä, niin tämä on vähän, ettei täällä oikein tahdo löytää tuolta netistä mitään. Kyllä. Windowsin moduulien asennusohjelman palvelun käynnistystyyppi. Mitäs siinä muuta mainitaan? Automaattinen käynnistys muutettiin tyypiksi tarvekäynnistys. Nämähän kertoo tosi paljon. Siis tämä ei itse asiassa kerro mulle yhtään mitään, tämä suomenkielisyys. Tässä näin, että nyt ei tehdä tarkentaa, mutta siinä se on nyt 8% taas ja se ei vaan siitä ylity. Että jos joku tietää, että mitä tällä koodilla, tai miten tämän koodin voisi ohittaa ja korjata, niin kertokaa ihmeessä. Joo, eipä muuta täältä tähän. Mä kuvasin eilen 12.3. tuon äskeisen video, jonka te näitte, ja nyt 13.3. eli perjantai 13. niin on tullut uusi buildi, siellä on 1001 nyt, kun viimeksi oli vain 1000. Niin katsotaan, jos me saatais tämä tästä nyt läpi. Itse asiassa tässä on meidän aikaisempi versio näkyy tuossa,
1905, onko se nyt 1957, 7000. Ja tässä on nyt sitten 1958, 2001. Niin ehkä tällä näin saataisiin tämä korjatuksi sitten, että Microsoftilla ollaan herätty tähän. Mä käytin kyllä sitä feedback-työkalua, jossa mä kerroin tästä näin, mutta sieltä ei ole vielä toistaiseksi mitään tullut, että ne olisivat sen huomioineet. Yleensä siellä on semmoinen merkintä, että olemme huomioineet tämän ja parannamme sovellusta, mihin se nyt se valitus ikinä kuuluukaan, niin sen perusteella, mutta toistaiseksi sitä ei ole kuulunut. Siitä ei ole kuulunut semmoista palautetta, mutta ehkä tämä nyt sitten korjaakin tämän ongelman. Ei tarvitse tapella enää sitten noiden tiedostojen kanssa tuolla paikallisesti. Joo. Ja mitä vielä? Eipä onnistunut tämäkään päivitys samaan virheeseen kaatuu ja tässä nyt on tuo mun ilmoitukseni ja ne ei nyt varmaan siihen sitten enää kiinnitä huomiota, koska mulla on siinä vanha tuo buildinumero. Mutta katsotaas nyt sitten, jos tää jossakin vaiheessa poikis jotain. Kuitenkin palaute on vastaan otettu, kyllä joo, mutta ei ole mennyt eteenpäin. Ja mä mietin, että mä kirjoitan tän englannin kielellä, mä yleensä teen sen, mutta silloin kun mä tein tän, niin laiskotti sen verran, eikä jaksanut kiinnostaa, että olisin jaksanut alkaa kääntelee sitä tai kirjoittaa englanniksi. Mutta joo, ei kai siinä sit sen. Ei toimi vieläkään, eli uusikaan buildi ei osaa, tai siis senkään noita tiedostoja tää ei pysty hakemaan. Levytilaa on kyllä, että siitä ei ole, se ei ole syynä, ei ole mikään tämmöinen yksinkertainen ongelma, ei ole syynä. Joo, eipä siinä mitään. Koitetaan vaan uudelleen ja uudelleen siinä. Ei täältä mitään voida. Tietenkin, jos sit kävis käsin ne tiedostot hakemassa, mutta siinä on sitten taas sit se ongelma, että siellä ei välttämättä ole yksinkertaista tapaa käynnistää sitä päivitysruljanssia, niin se menee liian työlliseksi. Koska en mä täällä kuitenkaan niin paljon ole täällä Windowsin puolella enää, että se olisi niinkään tarpeellista. Niinkään tarpeellista nähdä sitä isompaa vaivaa, mutta kyllä tää on ärsyttävää, että mä en nyt pääse niinku näihin uusimpiin buildeihin. Enkä mä olisi hirveämmin niin googlettanut niin sanotusti, siis DuckDuckGoltahan mä yleensä käytän nykyään, mutta tätä näin, että kyllä mä jonkun verran, että kun mä hain sen, tai löysin sen ohjeartikkelin, mitä mä näytinkin tuossa aikaisemmin, mutta joo, nää ei vieläkään toimi, se menee kai 9% ja sitten sen jälkeen se iskee se herra. Mutta joo, täältä, täältä.